No niin, elikkä mä opetan teitä keulimaan. Elikkä eka teillä pitää olla niin kuin toimivat jarrut ja nämä pitää olla esteellislaakerit takkana. Ja eka tietenkin voitte paikaltaan tälleen. Ja sitten te voitte jonkun kiveen tai yläpuolella tälleen. Ja sitten te rupeatte niin kun, jo aloittamaan. Elikkä sitten vaan teette tälleen. Siitä voitte vähän sillata. Joo. Ja sitten kun te ette ihan vielä osaakaan ja teiltä lähtee vähän hauhia, teette taas tälleen uudestaan, niin kyllä siitä lähtee. Ja sitten liuuttaminen tapahtuu sillä, että niinku tätä niinku painette pohjassa niinku silleen, että tää on niinku tässä asennossa. Joo. Ja riippuu vähän niinku jarrun toiminnasta. Joo. Sitten nyt me näytetään miten niin kun ottaa keulia niin kun tälleen yhdellä kädellä. Niin sun pitää taas niin kun harjoittelee tekee tälleen. Sitten taas jos oot jossain tällaisessa tälleen. Ja sitten jos sä haluat tästä irti niin tälleen. Tai ehkä vähän sillimpää. Siihen on kaksi eri tapaa. Onko niinku tälleen tai sitten tälleen. Mä itse tykkään ainakin tälleen, koska se on vähän sillimpää olla niinku. Joo. No, eiköhän se oo se.